Taisi olla ruottalaisia. Esittelemme uuden huuhteluaineen Softlan Outdoor Fresh. Vaatteet tuoksuvat kuin uni ja tuoksuu raikkaalta pitkään. Jopa vielä viikon kuluttua raikas tuoksu täyttää Aleksin unen. Saat raikkaan tuoksun ja pehmeän pyykin Softlan Outdoor Fresh huuhteluaineella. Softlan, yhtä pehmeä kuin äidin kosketus. Uusi Snickers Grantzer. Kepeitä riisimuroja. Maitosuklaata. Toffeeta. Ja maapähkinöitä. Miltäs kuulostaisi? Uusi Snickers Grantzer. Seuraavaksi näkötesti. Tämän yksinkertaistetun näkötestin tarkoituksena on ehkäistä silmien ja aivojen välisen hermoyhteyden vajaatoimintaa. Katsokaa ruutua noin 3 metrin etäisyydeltä. Sulkekaa vasen silmä. Olkaa hyvä. Nyt oikea silmä. Nyt molemmat silmät avoimina. Hyvä. Helsingin Sanomat kiittää ajastanne. Ota iisisti. Lataa kännykkääsi ennakkoon maksettu Sonera Easy. Saat ystäviä, menestystä ja puheaikaa. R-kioskilta. Kaiken lisäksi lähellä. Tärkeintä ei ole voitto, vaan reilu nälkä. Voita nälkä nyt. Sopivan tulisella olympiahampurilaisella tai olympiakanahampurilaisella McDonaldsissa. Uskomatonta! Mutta totta. الأخ حامد الحميدي كنا بنتمنى له أنه مشواره معنا يكون شوي أطول أو كنا على الأقل نتمنى له ياخذ 16,000 وما يخسر هيك فرد ضرب 5,000 على كل حال بدي أرجع إلى المتسابقين الثماني اللي معنا في الاستوديو